Korpi Forest. Niin Sampo tässä, tervehdys. Hei, paljon puhutaan tauoista ja työpäivästä. Ja tauko helposti mielletään niin kuin tämmöiseksi jotain, mitä tehdään jonkun asian välissä. Ja se on tietysti ihan niin kuin luonnollista. Mutta me voidaan myös se työpäivä aloittaa sillä tauolla. Et mitä jos me niin kuin rauhoituttaisikin ja energisoitaisi itsemme niin kuin siihen niin kuin työn alkuun sillä, että mä lähtisinkin niin kuin ottamaan sen hetken niin kuin itselleni siinä ihan työn ensimetreillä, ennen kuin mä oon mitään muuta aloittanut ja tehnyt. En tiedä, toimiko sulla, mutta ota ihmeessä kokeiluun, että se työ alkaakin nimenomaan hetkellä itselleen, jolloin mä jo oon niin kuin asten verran niin kuin palautuneemmassa ehkä tilassa, kun se itse työ alkaa. On hyvä muistaa, että se työ ja tauko ei ole niin kuin toisensa vastakohtia. Ei mitään. Taukotorstai kiittää. Moikka!